Joo. Ei ollut varmaan ettälä, ettei syttynä tulleen tää verkko. Sieltä se jostain tuota tiputti öljyä ja syleksi tähän pellin päälle sitten. Tuntee haisua vanha pensu, kun koittanut olla vanhat pensut ajo poikki, mutta oli rangen tankissa. Hirveä on haju saatana. Katsotaan nyt, että milloin on seuraava nurmeleikki, kun tää on tää tankki tuossa tyhjä. Tuolla on melkein täys tankki. Se on sitten tuossa vuotana ne saatanat tuonne kaasarin läpi ja tuonne ja sieltä moottori. Männän renkaitten ohitettu tuonne kampikampi.